Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Puhutaan analytikko Petri Kostoskin kanssa tällä viikolla Kemirasta sijoituskohteena. Puhutaan vähän ensimmäisen kvartaalin tuloksesta ja tietysti näkymistä. Petri, ekana kysymyksenä. Eilen tuli tulos. Mitä ajatuksia herätti analytikossa? Isossa kuvassahan se tulos oli varsin odotettu. Eli operatiivinen käyttökate oikeastaan täysin linjassa odotuksiin. Siinä mielessä ei suuria tunteita. Mutta jos katsoo vähän tarkemmin, niin liikevaihto laski vähän meidän odotuksia enemmän. Siinä on muutamia eriä, millä se selittyy oikeastaan. Yksi keskeinen niin kuin vastatuli tässä tällä hetkellä on tietenkin niin kuin valuutat, tietenkin tämä eurodollari, mikä on kehittynyt niin kuin näissä väärään suuntaan yhtiön kannalta. Jos katsoo sitten, niin kuin sitä mielenkiintoisempaa alueita, niin se on totta kai niin kuin volyymit, eli se niin kuin orgaaninen kehitys. Siellä itse asiassa tätä metsäyhtiötä Pulp & Paperilla nähtiin pientä volyymikasvua. Siinä on hyvä muistaa, että siinähän niin kuin edellisen vuoden Q1 ei ollut erityisen hyvä, ja siinä mielessä niin kuin vertailukohta ei ollut vahva, mutta tavallaan se, että volyymit nyt kääntyi kasvuun, niin se tavallaan heijastelee sitä, että metsäyhtiöiden kysyntäkuva on hyvä, etenkin tietenkin kaikessa pahvissa ja pehmopaperissa ja sellupuolella, että sitten se painopaperipuolihan on ollut heikko, niin kuin tietää, mutta sielläkin niin kuin tavallaan se tilanne ei välttämättä oikeastaan enää heikkele. Se on niin kuin selkeästi koronan myötä laskenut se kysyntätaso, mutta se niin kuin heikkeneminen, jotenkin se niin kuin voimakas heikkeneminen nähtiin viime vuonna, niin se on pysähtynyt. Eli siinä mielessä ihan kohtuullinen tilanne alkuvuonna. Sitten tämä toinen segmentti, eli Industry and Water, siellä keskeinen muutos, mikä on nähty viime vuonna, oli öljyn hinnan romahtamisen seurauksena tämä öljy- ja kaasuliiketoiminta, missä niin kuin kysyntä käytännössä romahti ja lähti pohja pois. Se on kausiluonteista. Siellä ei alkuvuonna oikeastaan tapahdu ihan hirveästi. Se on selkeästi pienempi kuin sitten kesäkvartaaleina. Sen osalta Q1 meni karkeasti odotukseen mukaisesti. Mikä on kuitenkin mielenkiintoista, on siellä tämä niin kuin teollinen vedenkäsittely, liiketoiminta. Sielläkin ne on nähty nyt kysynnän tasaantumista, eli viime vuonna kysyntä laski, kun pandemian nakersi asiakkaiden kysyntää, mutta sielläkin on näyttää siltä, että niin kuin pohjaaminen on käsillä. Ja sitten siellä tietenkin on tämä merkittävä kunnallinen vedenkäsittely, liiketoiminta. Sehän on yleisestikin todella vakaa ja se jatkoi niin kuin vakata kehitystä nyt myös alkuvuonna, mutta niin kuin isossa kuvassa voisi sanoa, että se alkuvuosi oli sinänsä niin kuin huojentavia indikaatioita saada siitä, että volyyminäkymä on niin kuin, volyymilasku on tavallaan niin kuin ohi ja tietyt osa-alueet niin kuin kääntyy kasvuun. Puhuu toimintaympäristön kehityksestä. Niin kuin näkymät jatkossa, niin varmaan Kemirakin pääsee tarttumaan tähän talouden elpymisen tuomaan myötätuuleen ihan kunnolla. No joo, tuosta oikeastaan mitä äsken sanoin, jos siitä jatketaan, niin keskeinen ajuri on sitten tämä metsäyhtiöiden kysyntä. Tuossa mitä meidän metsäanalytikon kanssa eilen keskusteltiin, niin sieltä voi odottaa sellaista niin kuin kohtuullista volyymikasvua, mutta niin kuin muutamista prosenteista ei mitään älyttömän kovaa kasvua, mutta kuitenkin kokonaisuutena kasvua. Sitten taas täällä Industry and Waterin puolella merkittävää kasvua saadaan sieltä öljy- ja kaasupuolelta, koska öljyn hinta on noussut ihan merkittävästi. Ollaan tasoilla, missä niin kuin aktiviteetti nousee, koska se on näille öljyntuottajille kannattavaa. Kannattavaa liiketoimintaa voidaan tehdä niin kuin tällä öljyn hintatasolla. Sieltä tulee niin kuin kasvua. Sitten tämä teollinen vedenkäsittely, tietää, että talous on elpymässä. Volyymit sielläkin todennäköisesti elpyy. Taas semmoinen liiketoiminta-alue, mistä ei niin kuin mitään älyttömän kovaa kasvua voida odottaa, mutta sellaista niin kuin 0-5 riippuen vähän, mistä asiakkaista puhutaan, niin se on hyvä niin kuin pallokenttä. Ja sitten siellä kolmas kysyntäalue, eli tämä kunnallinen vedenkäsittely, sehän on vakaata sieltä. Siellä niin kuin ei ole nähty mitään isoja kysynnän laskuja, niin ei todennäköisesti myöskään nähdä mitään erityisen voimakasta kasvua, mutta vakaa komponentti. Näistä niin kuin kokonaisuutena päästään siihen, että volyymikasvua voidaan odottaa, mutta osittain se hautautuu tämän niin kuin valuuttavasta tuen
alle, mitä vielä nähdään, mutta sekin helpottuu tässä, jos katsoo, miten keskeiset valuutat on kehittynyt, niin sen niin kuin voimakkuus todennäköisesti tässä loppuun aikana niin kuin pienenee. Puhutaan vähän inflaation murheista, mitkä on nyt sijoittajien kielen päällä. Kemiralla muistaakseni historiaa näissä kustannuspaineiden siirtämisessä asiakkaiden lompakoihin ei ole niin semmoinen loistelias, niin miltä näyttää nyt, tuleeko Kemiran marginaaleihin painetta, kun kustannuspaine kasvattaa kustannuksia sieltä alhaalta päin? Joo, totta kai. Eli jos äsken puhuttiin niistä kysynnän nousujohteista tai jureista, niin sitten taas kustannuspuoli on myös olennaista huomioida. On selvää, että tämä nykyinen inflatorinen ympäristö heijastuu myös Kemiran kustannuksiin, mutta pitää muistaa se, että yhtiöllähän on aika pitkät sopimusrakenteet, mikä mahdollistaa sen, että tavallaan se sopimusportfolio rullaa jatkuvasti eteenpäin. Se mahdollistaa sen, että hintojen korotuksia voidaan viedä sinne asiakassopimuksiin, ja yhtiöhän on tässä viime kuukausina tehnyt ihan merkittävästi hinnankorotuksia, ja johdon kommenttien perusteella ne on kohtuullisen hyvin saatu viety hintoihin. Et jos miettii metsäyhtiöt tällä hetkellä, niin siellähän nautitaan myös erittäin voimakkaasti tuotteiden hintojen noususta. Tyypillisesti silloin on helpompi viedä hintojen korotuksia, ja he pystyvät ottamaan ne vastaan. He ymmärtävät myös sen että miten Kemiran kustannukset on noussut, joten näkisin, että itse, niin kuin siellä puolella se kustannus paine on hallittavissa. Sama koskee oikeastaan tätä toistakin segmenttiä. Olkoonkin, että sitten taas niin kuin esimerkiksi kunnallisella puolella Kemira on tehnyt jo itse asiassa tässä historiallisesti ihan niin kuin merkittäviä hinnankorotuksia. Että jos peilaa tuohon sun kommenttiin, mitä tuli historiaan, niin Kemiroilla on siellä muun muassa kunnallisen vedenkäsittelyn puolella niin kuin ei ollut mitenkään erityisen hyvä kannattavuus. Nyt onkin sanonut, että he totesivat, että heillä on erittäin vahva markkina-asema. He ovat käytännössä niin tietyillä markkinoilla ainoa relevantti toimija. He päättivät, että se pitää niin kuin heijastua siihen liiketoimintaan. Siellä tehtiin ihan niin kuin tuntuviakin hintojen korotuksia, mikä on näkynyt marginaaleissa. Ja mun mielestä tämä on muun muassa sellainen osa-alue, missä ei ole syytä odottaa, etteikö sitä kustannuspainetta saataisiin nostettua. Tai anteeksi, viety hintoihin. Ehkä voisi summata niin, että tässä lyhyellä tähtäimellä ne niin kuin myyntihinnat ei tietenkään mene ihan synkäs kustannusten nousujen kanssa. Se todennäköisesti tulee pienellä viiveellä. Sitä kautta on niin kuin perusteltu olla varovainen marginaaliodotuksissa ihan tässä lyhyellä tähtäimellä. Siellä on tämä niin kuin hintapaine, ja tietysti tuotteet voi olla ihan saatavuusongelmiakin. Mutta sitten niin kuin pidemmällä tähtäimellä mä näkisin, että tavallaan tilanne mahdollistaa sen, että se nousseet kustannukset saadaan vietyä hintoihin. Ja näkisin myös, että yhtiö on niin kuin tässä mennyt selkeästi eteenpäin siitä, mitä niin kuin aiemmin se tekeminen on ollut. Ja tämmöinen iso laiva on niin sanotusti kääntynyt hitaasti, mutta kun se kääntyy, niin se myös pysyy vakaasti paikallaan. Mitä tulee sitten vielä myös historiaan, niin on tärkeää huomata, että yhtiöhän on niin kuin myös uudistanut tämän organisaation rakenteen. Silloin aikaisemmin mentiin vähän raskaammalla 3 divisioonan rakenteella, missä on niin kuin tietty semmoista niin kuin myös semmoista toista niin kuin säästöjä tullut ja niin kuin marginaaliparannuspotentiaali myös sitä kautta. Että totta, tässä ehkä näkee sen, että sijoittajan on aina niin kuin tärkeää katsoa objektiivisesti se tilannekuva. Eli jos pelkästään nojaa siihen historiaan, niin voi mennä tämmöiset niin kuin muutokset yhtiössä ohi. Sitten ihan viimeisenä, niin miltä sä näet osakkeen arvostuksen tällä hetkellä? Mun piti ihan hierasta silmiä, että PE taisi olla jopa alle 15 eteenpäin katsoen, mikä on suorastaan harvinaista herkkua. No joo, oikeastaan Kemiran hinnoittelu on heijastunut tämä markkinan odotukset siitä, että tuota, marginaalipainetta on edessä, ja yhtiöhän on ohjeistanut itse asiassa vakaata tai pientä operatiivisen tuloksen laskua, ja yleensä silloin markkina ei ole kovin aggressiivista näkemystä arvostuksessa. Mutta jos peilataan historialliseen arvostukseen, niin arvostuskertoimet on varsin maltilliset. Ollaan tämän vuoden osalta ollaan alle niin kuin historiallisten tasojen, ja sitten ensi vuoden osalta jo melko selvästi alle historiallisten tasojen. Oikeastaan samaa niin kuin indikaatiot saadaan suhteellisesta arvostuksesta, missä ollaan niin kuin merkittävästi semmoinen 20% niin kuin verrokkeja matalammalla arvostuksella. Eli niin kuin absoluuttisesti kertoimet on,
on totta, matalat ja suhteellinen avustus myös niin tukee tätä näkemystä siitä, että avustuksessa olisi nousuvaraa nykytasolta. Sitten toinen niin Kemiran sijoitusprofiili ja niin tuottoiluksen kannalta olennainen tekijä on tietenkin osinko. Kemirahan on profiloitu selkeästi osinkoyhtiöksi. Nykyennusteella osinkotuotto on reilu 4%, mikä on niin kuin nykyympäristössä varsin houkutteleva. Ja sitten taas tästä Kemiran niin kuin profiilista johtuen se voidaan niin kuin katsoa, että se osinko on varsin tukevalla pohjalla. Eli niin kuin yhtiö on selkeästi viestinyt halun maksaa toki ajan yli kasvavaa osinkoa, mutta myös tämmöistä niin kuin vakaata, eli on luottavainen sen suhteen, että osinkotaso pitää ja se tuo niin kuin tiettyä pohjatuottoa siihen tuotto-odotukseen. Kiitos Petri näistä kommenteista. Käykää seuraa Inderes.fi Kemira, jos yhtiö kiinnostaa enemmän lukea viimeisen yhtiön raportti Premium jäsenille. Tässä vaiheessa kivaa tuloskauden jatkoa. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Hyvä setti.